No öljy vai lakkapuu ja parketti lattiaan. No se suurin erohan näissä yleensä näkyy vasta sitten vuosien päästä, kun se valinta on jo tehty. Mutta silloin kun se hiotaan uudelleen, niin yksi tärkeimmistä päätöksistä on tietysti se pintakäsittelyn valinta. No, lähdetään purkaa vähän tätä asiaa sitä kautta, että kannattaako nyt sitten öljytä vai kannattaako se lattia lakata. Monihan odottaa tähän hyvin yksinkertaista vastausta, mutta todellisuudessa se kuitenkin se oikea ratkaisu riippuu aina itse kohteesta, puulajista, käyttöasteesta ja siitä, että millaista lopputulosta ylipäätänsä siltä lattialta halutaan noin niin kuin pitkällä aikavälillä. Molemmilla pinnoitteilla me pystytään saavuttamaan sinne erittäin laadukas ja erittäin pitkäikäinen lopputulos, ja ne suurimmat erot, vaikka niissä on tuntumaeroja kauheasti siinä, ja kyllä sen näkee sitten, että kumpi siellä on, niin ne suurimmat erot ei näy heti, kun se työ on valmistunut, vaan yleensä se on sitten vuosien käytön jälkeen siinä, että miten se pinta oikeasti ikääntyy, miten se käyttäytyy käytössä, kuinka helposti sitä voidaan ylläpitää, ja just tämmöisistä syistä niin kuin ylipäätänsä niin sitä pintakäsittelyä ei kannata mun mielestä ajatella pelkkänä semmoisena viimeistelynä, vaan yksinkertaisesti osana koko sitä lattian semmoista toimivuutta, tunnelmaa ja pitkää elinkaarta, että sitähän sillä haluttaisiin niin kuin lähtökohtaisesti aina hakea. No mitäs sitten eroja niillä öljyllä ja lakalla on? Eli toimintaperiaatteethan on molemmilla täysin erilaiset. Lakka muodostaa puun pinnalle semmoisen suojaavan selkeän kalvon, ja tämän päivän lakat, ne on polyuretaanilakkoja, eli silloin se hylkii vettä ja likaa siellä sen kalvon alla niin kuin, ettei se pääse imeytyä sinne puuhun, ja lakka sopii erityisesti semmoisiin kohteisiin, missä halutaan niin kuin huoleton pinta oikein kovaan käyttöön, kun sitten taas öljyn ominaisuus on, kun se imeytetään sinne puuhun, eikä se muodosta samalla tavalla siihen erillistä pintakalvoa, jotta se hylkii sitä vettä ja likaa. Niin ne toimii niin kuin hieman eri tavalla siihen lattiaan ja sen nimenomaan sen puun suojaukseen. Niin tämän öljyn imeyttämisen takia sinne puuhun, niin siinä semmoinen normaali syykuvio ja kaikki puun vaihtelut, niin ne jää huomattavasti aidommalla tavalla niin kuin näkyviin siitä, ja öljy korostaa semmoista intensiivisempää puun omaa sävyä siellä kuin semmoinen perinteinen lakkapinta. Eli niiden ero ei ole pelkästään siinä ulkonäössä, mutta se näkyy myös siinä, että miten se puu hengittää, miten se lattia patinoituu siellä ja miten se ylipäätänsä niin kuin ikääntyy vuosien aikana. No, miksi sitten öljy on esimerkiksi arvokohteissa hyvin suosittu vaihtoehto? Niin sitä käytetään paljon vanhoissa puutaloissa, sitä käytetään arvokiinteistöissä, esimerkiksi design-kohteissa ja kuvioparketit ylipäätänsä, niin niissä öljy korostaa sitä syykuvioita ja puun moninaisuutta, ja siellä kun syykuviot vaihtelee vähän niin kuin suunnasta toiseen koko aika riippuen kuviosta, niin se luo tyylikkään kontrastin siihen niin kuin verrattain sitten taas siihen perinteisempään lakkapintaan. Ja silloin kun se halutaan niin kuin pitää mahdollisimman aidon näköisenä se puu, niin silloin se valinta melkein kallistuu väkisinkin öljyn puolelle, koska toinen tekee kalvon ja toinen on siellä puun sisässä, jotta vesi ja lika saadaan sit oikeasti niin kuin pidettyä poissa. Ja se korostaa semmoista materiaalin aitoutta ylipäätänsä, puun syvyyttä, just niitä sävyjä ja elävyyttä, mikä tässä kuvioparkettien kanssa äsken tuli ilmi, niin sitä moni pitää vähän semmoisena arvokkaamman näköisenä kuin sitten ehkä semmoista täysin suljettua puupintaa.
puupintaa ja vanhoissa rakennuksissa, laadukkaissa sisustuskohteissa, niin just tämä tämmöinen luonnollisuus on ylipäätänsä tärkeä osa sitä koko tilan tunnelmaa. Eli se öljy myös ikääntyy yleensä hyvin rauhallisesti ja hyvin luonnollisesti sen sijaan, että se pinta näyttäisi sit vähän rikkinäiseltä, kun siihen niitä naarmuja alkaa siihen lakkapintaan tulee, niin tähän verrattuna niin öljy patinoituu huomattavasti hallitummin ja arvokkaammin ja säilyttää semmoisen oman luonteensa pidempään ja tämän vuoksi se on erittäin arvostettu vaihtoehto myös niin kuin monissa monen tyyppisissä erilaisissa kohteissa, vaikka siellä markkinoilla onkin tarjolla niin kuin erittäin kovia ja kestäviä lakkoja. No, seuraava asia sitten tietysti aina, mitä kysytään usein, niin on se, että onko se öljypinta sitten niin vaikea hoitoinen. Yksi semmoisista, voisi sanoa yleisimmistä väärinkäsityksistä, niin mun mielestä se liittyy jotenkin siihen, että öljy olisi automaattisesti vaikeahoitoinen ratkaisu tai työläs ratkaisu, se ei kestä yhtään mitään. Vaikka todellisuudessa ne modernit ja laadukkaat öljykäsittelyt, ne on huomattavasti helpompi hoitosempia kuin edelleen ajatellaan ja ne vanhat uskomukset onkin hyvin tiukassa siinä, että mitä sinne lattiaan niin kuin kuuluu laittaa, mikä kestää parhaiten ja oikealla hoitotuotteella se on ja normaalilla ylläpidolla, niin silloin öljytty lattia pysyy erittäin hyvänä. Omatoiminen huolto, se on käytännössä lattian pesua oikeanlaisilla tuotteilla. Et se varsinainen huoltoöljyäminen sitten, kun se tehdään kauttaaltaan sinne lattialle, niin se tarvitsee semmoista kalustoa, mitä ei yleensä siivouskaapista löydy niin sanotusti, niin se ehkä kannattaa kuitenkin sitten jättää ammattilaisen käsiin samalla lailla kuin lakkapinnan huoltolakkauksetkin. Eli ne öljyn edut tulee myös sit niinku siinä huollettavuudessa suhteessa sinne lakkapintaan, koska sitä pintaa pystytään ylläpitämään paikallisesti ilman, että sitä koko lattiaa tarvitsee välttämättä lähteä hiomaan, kun se vahinko sattuu. Ja niitä vahinkoja kyllä valitettavasti elämässä tulee kaikille meistä. Että se on ikävää, kun se tulee se naarmu siihen keskelle lattiaa, niin öljyn kanssa se ei tarkoita sitä, että se tila hiotaan uudelleen kokonaan, vaan niitä pystytään hoitamaan myös niin kuin paikallisesti niitä naarmuja sieltä, kun taas sitten kun se lakkapinta saa sen naarmun, niin en ole itse enkä ole oikeastaan vielä kuullut, että kukaan olisi siinä onnistunut, että se lakkapinta jotenkin saumattomasti saataisiin korjattua sen yhden naarmun takia siitä lattiasta, että ne on raskaampia ne huoltotoimenpiteet ja kunnostustoimenpiteet ylipäätänsä, mitkä liittyy sitten niin kuin lakan puoleen suhteessa öljyn huollettavuuteen, niin semmoinen aito puulattia on kuitenkin materiaali, joka saa elää, se saa kehittyä sen ajan mukana ja siinä näkyy semmoinen ajan henki ja ajan jäljet ja se on luonnetta, kun sitten taas lakkapinta, että kun se menee, niin se näyttää ehkä vähän rikkinäiseltä. Niin siitä niitä niin kuin pitkäikäisyyden eroja ylipäätänsä niin kuin tulee. Että no sitten mitä kysytään tähän samaan asiaan liittyen, niin on se, että voiko sitä sävyä vaihtaa. No sitä sävyä ei voi ihan noin vaan vaihtaa, eli se menee aina ja poikkeuksetta hionan yhteydessä, eli sävytykset tehdään raakapuulle. Eli silloin kun pintakäsittelypäätöksiä tehdään, niin silloin tehdään päätökset myös sävyistä. No, milloin itse henkilökohtaisesti sit suosittelen lakkapintaa? No, lakkapinta sopii julkisiin kohteisiin, se sopii erittäin hyvin liikuntasaleihin. Vuokrakohteet on semmoinen asia, missä itse tykkään mainita, että ehkä mieluummin lakkapinta, koska siellä sä et voi kuitenkaan ketään velvoittaa pitämään niin kuin huolta siitä lattiasta, niin
silloin se lakkapinta on kestävä ja hyvä valinta ehkä tällaisiin kohteisiin, missä ei ole joku koko aika katsomassa välttämättä sitä yhtä naarmua, että okei, no nyt se lattia meni ja tossa se naarmu nyt sitten on, että pitäisikö tässä nyt sitten alkaa tekemään jotain ja sitä rataa, mutta hyvin toteutettu lakkapinta kuitenkin, se voi kestää erittäin pitkään, se voi toimia erinomaisesti tietynlaisessa ympäristössä. Eli niin kuin mainittiinkin tuossa jo aikaisemmin, niin lakkapintahan sekään ei ole huoltovapaa, niin kuin monissa yhteyksissä sanotaan, eli huoltolakkaus on se meille arkipäiväinen juttu, mitä tehdään kuitenkin koko aika, eli silloinkin, samaten kuin öljyllä huoltoöljyäminen, niin asunto pitää tyhjentää, mutta ainoastaan toisella niitä pystytään hoitamaan sit paikallisesti niitä mahdollisia ongelmia siellä. No, kumman minä sitten itse valitsen? No, automaattisestihan se oikea valinta ei synny siitä, että valitaan lakka tai valitaan öljy, eli siinä pitää arvioida sitä kokonaisuutta. Siinä on puulaji, siinä on käyttöaste, ennen kaikkea rakennuksen tyyli vaikuttaa siihen, se, että mikä se huollettavuuden merkitys on. Ja yksinkertaisesti asiakkaan toiveet niin kuin pitkällä aikavälillä, niin ne on ratkaisevassa asemassa silloin, kun tätä päätöstä tehdään. Eli toisessa kohteessa se lakka on selkeästi se järkevin vaihtoehto. Toisessa sitten taas öljy tarjoaa huomattavasti luonnollisemman, ehkä vähän arvokkaamman ja pitkäikäisemmän lopputuloksen, erityisesti niin kuin silloin, kun siltä lattialta halutaan säilyttää semmoinen puun aito ilme ja mahdollisuus siihen hallittuun ylläpitoon vuosien aikana. Eli näistä syistä pintakäsittelyä minun mielestäni ei pitäisi valita sen perusteella, että mikä siellä on nopein, mikä siellä on helpoin tapa toteuttaa tai pitää ylipäätänsä yllä. Eli semmoinen pitkäikäinen puu- ja parkettilattia, niin se syntyy harkituista ratkaisuista, ennen kaikkea sen materiaalin ymmärtämisestä ja huolellisesta toteutuksesta, koska tässä asiassa ei ole oikopolkuja.